Punamies nakkeli. 14 tehopistettä. Nyt lähtee Vaaralan kuti ja Kalle Vaarala upottaa pallon sisään ja tekee ensimmäisen happeemaalinsa. Livingon niittomies palaa tänään kotikonnuilleen. Ja toisessa vaihdossaan lähettää melkoisen ohjuksen Riku Paduman kypärän viereen. Se on niin hyvä laukaus, ettei siitä ensiksi tiedosta edes, että se on maali verkossa. Näin on saatu myöskin Lauri Tiira langoille. Terve Lauri, missä sitä oli? No nyt annetaan Lauri vielä hetken odottaa itseään, kun Niklas Kuisma on toinen happeepuolustaja, joka tekee maalia peräkkäisissä vaihdoissa. Happee 2-0 edellä. Kolme plus yksi tehot hänelle kaudenavauskamppailuun uudistuneella Mosa-hallilla. Onko ottanut jopa Mannisen pelinumeron? Muistanko? Kotilais. No mutta kyllä kun numerolla 61 pelaa happeessa, niin saa vähän odottaakin tehoja. Se saa ja pitää, mutta aika... No, ei, eikä. Nyt tulee Aarokokko todella nätisti ja Aarokokko ampuu valot alas Kastellin monitoimitalolta tähän toisen erän kärkeen. Herranen aika, mikä maali. Joo, piristävää uutuista omalle sählytietämykselle. Tämä Olssin ykkösviisikko ei kyllä sitä maalintekoa suoraan sanottuna ole ollut lähelläkään tänään. Mertaniemi vaikea syöttö pystyy. Kuisma on siellä ennen Rehua ja torppaa myöskin Rehun päädystä yli. Loistava Risto Petri Niemelältä. Niemelä. Loisto passi! Mertaniemi laittaa putken kautta pallon sisään. Heti kun sanoit, että ei ollut lähelläkään. Toi keli lähti aika ihan toivotaan pitkä päätyjä perään niin sanotusti. Ja Metsuri Niemelältä itse asiassa hyvää riisto siihen Junkkariselle ja saatiin hyökkäys vielä kääntiä. Hyvä, en tiedä mistä se tuommoisen pelitietokoneen tuonne pääsisään löytänyt ja löytää Mertaniemen todella hyvin ja Väinöllä on todella hyvä laukaus. Tästä kentällisestä ensimmäinen liigamaali on tekemättä kolmella pelaajalla. Olappa. Leppailee palloa Lukkarille eteenpäin, Lukkari pääsee palloon, Lukkari! Ja Veeti Koivisto iskee liigahuransa ensimmäisen maalin. Mailla menee säpäleiksi, se ei jää muistoksi, mutta ensimmäisen liigamaalin se pallo, se menee takareunalle ja oli pahan sekvenssi, mikä johtaa Olssin toiseen maaliin. Aivan huikea maali, just toi, nyt saa kerätä maalia, tätä palloa ja mailaakin talteiselta, mutta Lukkari varsinkin, että on ollut aika jäässä koko alkupeli omasta mielestä. Joo, olisi ollut kyllä aika maukas paikka, kun ilmoitin jo, että kotijoukkojen vähän flow katkesi tuohon jäähyyn, niin paina Aavella sitten tässä. Vaikka minä Markus Salmi, joka 43 pinnaa eilen teki, vaan viime kaudella teki, niin Teuvo Kinnunen on erittäin hyvä korvaaja tälle raitin laukojan tontille. Ja hän esittelee sitä tässä. Kyllähän noihin peleihin Teuvo Kinnunen oli aavistuksen verran liian hyvä. Kahteen peliin 6 pinnaa Steversin riveissä. Mutta Ols alivoima jatkaa 0% kuin Olli Lukkari. Olli Lukkari kuittaa saman tien tuon ylivoimaosuman. Olli Lukkari on tullut jäädäkseen liigakentillä. Nyt on 4. pinna toiseen otteluun. Vänttilä, Savela tekee tuen, Savela haastaa maalin eteen ja pomputtelee palloa siihen ykkössektoriin, mutta ei pääse vapaaksi. Kuisma, Vänttilä on perässä ja Kuisma pääsee jakamaan Aaron Kokolle, mutta ei synny tämän illan toinen. Maali tästä ja Tuomas Kokko tasoittaa! Tuomas Kokonkin ilotulitus liigauran alkajaisiksi sen kuin jatkuu. Toinen maali ja 4. pinna hänen. Joo, on vauhtia. Siinä oli toisessa päässä, oliko se Kokko ei tee ja Kokko tekee. Eli Kokolla oli aivan tyhjä maali. Tää Kokko on mystinen pelaaja, aivan todella pimeänässä ollut tänään, mutta... Iiro Savelan haastattelu on meillä kuitenkin siis täällä tallella, vaikka sitä emme saaneet suoraan lähetykseen. Siinä muun muassa ilmoitettiin, että Mannapuuro Matti ei tee tänään maalin maalia. Kalle Vaarala on sen sijaan yhden tänään jo tehnyt ja nyt pelaa keskelle Timi Kotkalle. Ja Timi Kotka laittaa pallon maaliin. Perse. Hyvää torjunta Panuumelta, mutta hyvin seuras nälkäisenä ton ripari. Timi Kotka. Siinä vähän ehkä
lähdetään haukkaamaan liian isoa palasta. Arttu Hänninen tulee uskollisesti Kalle Vaaralaa vastaan, mutta Vaarala pääsee siitä ohi. Sitten petaa paikka Timi Kotkalle ja Timi Kotka ei näistä erehdy. Asiantuntija Lauri Tiira kuvaili ykköskentänä pallista peliä tunkkaiseksi viime vaihdossa, mutta nyt ainakin hyvä tontti ja seuraava syntyy tästä. Niemelä ja Ylitalo. Ylitalo vetää lipat, kun olisi aika ratkaista. Uusi mahdollisuus jättörantaa Niemelle ja pallo sisään! Se ei ollut tunkkasta se, siis mä vähän otan takaisin. Semmonen 50, tommonen pitkä pallollinen jakso, että ne tulee näistä tilanteen vaiheista, tulee tän kentän paikat. Ja en valita missään nimestä, ovat varmasti plussalla tänään ja toteuttaa hyvin tota omaa juttua kyllä, että maistuu. Rehu syvyyteen. Petri Niemelä vastaa Junkkarinen. Niemelä tulee maalin eteen ja mailaa kyllä tulee Niemelälle, mutta pilli. Se pysyy hiljaisena sitten, ottaa kyllä todella riskillä tämän tilanteen Niemelä Rantaniemi. Metsuri Niemelä kaataa jyväskyläläiset puut ja Ols ottaa avausvoittonsa tällä kaudella. Petri Niemelä on sankari. Kyllä mulle maistuu. Toki en tiedä, oliko siinä Metsurilla ihan puhtaat palloristoaikeet tuossa Junkkarisella se kääntöön, mutta ei enää otetaan kuleksimasta. No, itse olin kyllä aivan sata varmaa, että siitä tulisi jäähy, mutta ei tule. Niemelä jää vähän kellumaan ja Rantaniemi riistää 2-1 toiseen suuntaan ja Petri Niemelä viimeistelee tämän ottelun voittoon. Mahtavasti kyllä kokeilella Junkkarisella. Katsotko, selkä suoristuu. Ei hirvetä diisselejä lähde omiin ja se on Metsuri tyhjissä.